hetkellä voisi näyttää, jos he olisivat tuolloin 2010 siirtynyt Androidiin? Siis oma arvossa, että kyllä varmaan paremmalta. Että kyllähän tämä niin Microsoftin ekosysteemin kehitys on ollut hyvin tuskassa. Ja jos vertaa sitä, että Android tällä hetkellä, jos katsoo iOS, eli tämä Applen käyttöjärjestelmä Android yhteenlaskettuna, niiden markkinaosuus on käytännössä jotain 90% koko puhelinmarkkinasta. What were they thinking? Did they know anything about software technology? Pyysimme Nokialta kommentteja näihin väitteisiin useita päiviä sitten. Yhtiö vastasi lopulta kahden lauseen tiedotteella. I think it's time to turn the page and you know, say all right, we screwed up because Nokia screwed up. No one else screwed up. It's not even Mr. Illab. The board of Nokia screwed up.